ole siksi. Oliko tässä nyt se, että minä en oo bossia käynyt vielä? Joo. Minä olen kyllä bossin päihittänyt, mutta valitettavasti ei jostain syystä nyt ottanut sitä. Se ei laskenut sitä nyt päihitetyksi bossiksi. No niin. Aha. Aha, justiinsa näin. Meikä depsi siihen tilanteeseen. Mutta meillä ei hätä kuitenkaan tämän näköinen. Saadaan kuitenkin näitä helapateja ympäri peliä kerättyä näitä, tai näitä mahdollisia lisää pateja näihin. Ai, se osui. Eli sitten kun tämä peli on pelattu läpi, niin sitten mun pitää virittää mun boksi 360 pitkästä aikaa koneistoon. Ja itse asiassa nyt kun muistan, mun pitää vaihtaa se peli sieltä. Täältä. Muokkaa. Ja noin. Ne hamenet Hello Kittyllä, kun on alkuperäisessä Blaster Masterissa, kyllä. Ei näytäkään. Sitten. Mikä vitun Beyblade toi on? En halua tietää. En ehkä halua tietää. No niin. No niin, nyt tänne sieltä senkin. Oi, ihana, saatiin yksi. Yksi tuollainen palikka. No niin. Siitä vähän helaa päälle. Oho, meinasi kuolo jo korjata näin aikaisessa vaiheessa tätä. Perkele. Ai! Noin. Ai perunalaatikko. Ai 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 ai. Eihän tää nyt näytä yhtään hyvältä. Kattokas. Sieltä tuli melkoinen pommi. Tämä on tuo auto. Katsotaan mihin siitä on. Aha. Niin tietysti. Katsokaa nyt miten tämä toimii.
Onko tämä Minecraft 2.2D? En tiedä. En tiedä. Enemmän tämä Terrarialta minusta vaikuttaa. Okei, pommi ei vaikuttanut siihen ollenkaan. Eikö tämä ollutkaan World of Warcraft? Ei ollut tällä kertaa. Parasta on siis se, että minähän olen pelannut itse asiassa aikanaan WoWia privaservuilla. Silloin kun ei oikein ollut aikaa maksaa kuukausimaksua peleistä, niin sitä tuli jonkun verran pelattua. Silloin kun Burning Crusade oli juttu. Katsotaan, jos tyhjentämällä tämä, niin. Noin. Pitäisikö se käydä vielä erikseen tuolla poissa tästä alueelta, ehkä me saataisiin lisää vihollisia. Pitäisikö olla lisää uudestaan noi viholliset tänne kentälle. Oi samperi. Siitä vähän lisää.
Ai saakeli. Vanguard! No niin. No niin, nyt nähdään, että miten tästä tulee. Päästäänkö mihinkään suuntaan? Noin. Se meni siinä. Saatiin pidettyä kuitenkin nuo aseet käytössä. Sitten. Flame. Tuli ja leimaus. Putsataan tämä alue paskasta suoraan sanottuna. No niin, me saatiin Sofiaan uusi päivitys, jonka olisi tarkoitus mihinkäs seuraavana, olisiko se tuonne ala? No niin. Aha. No niin. No niin, tänne päin. Sitten eteenpäin. Noin. Oho, semmonen.
Tästä sitten... Tänne päin. Vähän jäätävää menoa tällä kertaa, kyllä. Viime kerralla oltiinkin vähän... vetissä tunnelmissa, tällä kertaa ollaan vähän tämmössä... jäisemmissä tunnelmissa. Jäitä hattuja ja niin edespäin, vai mitenkäs se menikään. Oli Samperi. Onko sitä Metroidvania? No, hieman joo. Alkuperäinen Blaster Master oli myöskin Metroidvania. Tai Metroidvania-tyylinen peli. Oh shit, boy. Lähestymme kohti vihreää alusta. Ai perkele. Ai saatana. Räjähti. Joo, Hollow Knight oli kyllä tosi positiivinen yllätys silloin aikana. Tulkaa nyt tänne. Noin. Kävin nappaamassa itelle tosta hieman helaa, niin päästään etenemäänkin johonkin suuntaan. Oi jaa. Noin. Sitten. Okei, pitää oikeesti mennäkin kerrossa alemmas ihan. Oi, Samperi! Jaha, se meni hyvin. Noin. Meni nätisti. Nonni. Thank you.
Sitten eteenpäin. Ai jaa, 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 jaa. Tästä tarvis sen saama, eli se... Just joo. Onko tuon kiertoreittiä olemassa? Voi vittu, yläsuunnassa olis, mutta... Sieltä just tultiin! Katsotaan se onnistunko... Voi perkele. No niin. Päästiin jos johonkin päin. Perkele! Yritys uudestaan. Anteeksi. Anteeksi, että paljon tökkäsin juuri tuota... Tuota. No pentele! Mitäs tuolla on? Joo, ei tossa ollut muuta. Sitten. Tuonne päin. Jatketaan eteenpäin.
Noin. Noin. Nyt ollaan tällä puolen. Aha. Toisaalta tuon alueen funktio oli ihan hyvä. Se tappoi minut niinku pitikin. Noin. Sarahirvelle muoro. Mitä? Mitäs? Noin. Jaha. Joo. Järjen menetys. Mitäs se nyt niin? Veli kiusaa vai? Oletukset aina, että yleensä isoveljet tai tämmöistä pikkuveljet tai pikkusiskot tai sisarukset ylipäätään, niin käyvät ihmisten hermoille. Kavereihin. Ne on aina. Sekin on vähän siinä, että minkälainen tilanne on meneillään. Noni. Discordissa juteltu ja siellä sitten jotain sattunut vai? No niin, nyt me ollaan oikeassa paikassa. Täällä tuntuu olevan varmaan joku tota. Eli kuuntele, kun meitä on nyt, oi. 15 henkilöä samassa puhelussa. Kaos.
Paramelipa yli 50 henkeä, oho. No siinä on kyllä paljon ihmisiä sitten yhdelle Discord-serverille. Okei. Okay. This is supposed to be the control facility of the for the glacier area, but it looks like there's nothing here. Just joo. Eli meidän main bossi tässä kentässä. Ancient Freeze. Ai niin joo. Aha. Oi somperi! Ai saakeli! Ei hyvä heilu. No mitä paskaa tää nyt, jaha. No niin, nopeasti vaan ja kaikki. Ui! No niin. Du-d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 u
No niin. Kattokaa, kun nyt räjähtää kaikki, no niin. Mentiin tommosella juustotaktiikalla, mutta toi toimi. Toi kun toimi, niin se toimi. Miks tää on? Wall climb, yes. Ihanaa. Mitä? No niin. Perkele. Nyt mennään. Miten perhanassa me... Wall button. Hmm.
Jaha. Oh. Katohan perhana. Tästä vitosalueelle varmaan takaisin. Näinkö on näreet? Joo. No niin.
Oikeastaan mennään tätä alakautta. Aha, posahti. Mitäs? Aha! No niin. No niin. Area 4. Okei. Oho, mun pitäis varmaan mennä kerrosta ylemmäs. Tästä tänne vai? Area 1. Okei, eli mun pitää mennä... Okei. Cappuccino. Sitten. Aha. Just näin. Thank you.
sitten... Näin. Melkein. No niin. Mihin tästä sitten? Kolmosarjalle. Tää ei hyvältä vaikuta. Ai niin joo. Justiinsa näin. Tähän meni niinku pitikin. Tähän meni niinku strömsussa. Katsotaan, mitä tästä päästään seuraavana. Oi, oi, oi. Vähän paikat jumissa. Pahoittelen. Täällä oli se yksi paikka, mihin piti mennä. Joo. Hmm.
Nyt on kyllä kätevä. Area 7, no niin, no nyt ollaan uudella alueella. Looks like this settlement is the information we have in Sofia's database. Jason, I just got confirmation here. Okei. No voi vittu. Mutta mikäs on, oiskaan parempi kuin jättää tota cliffhangeriin tämä meidän pelailumme tota tästä Blaster Master Zerosta. Mä tiesin, että mä en tänään tulisi tätä pelaamaan läpi, mutta ehkä huomenna nyt ehkä lauantaina päiväsaikaan ehkä. En tiedä, hetkona, enpäs muuten ehdi lauantaina striimaamaan. Mullahan on lauantaina tota Dungeons and Dragons pelailua tuolla Lasun kanavalla ja sitten vielä illemmalla tota podcastaa, mistä tuolla Siniristi Otakuden YouTube-kanavalla, jotenka sellaista sitten lauantaina. Mutta minä kiitän teitä kuitenkin kaikki katsomisesta. Minä olen Jeffrey Akimere ja minä olen vielä Jeffrey Akimere. Ja se on mun puolesta morjentes. Bye bye!